walk through your face, laughing. Kids laughing, love to spark the place. Half a cat in the spark, got a scar on their face. It's a cold world, but this is ice. Half a minute for the charm, brother, this is life. Got the phantom in front of the building, Trinity, yeah. 10 years villages, they still figure me dad. Half a young, with too much to cook. Why you think the BS nickname the cook? Hustle should have been called. Bien, queda.
Joga a bala pela outra que eu não aguento. Tava muito lá, né? Olha, ela te dá pela outra. Ai, sta vittu! Ai, sta paska! Sä oot kyllä yks kyrvän syyllä. Mene vittu! Heitä ihtes mäkkeen, saatanan nulikka! Vitun dorka! Mene vittu! Vitun mulkku! Vitun dorka! Ai, sta paska! Sä oot kyllä yks kyrvän syyllä. Mene säkin kotiis. Haista vittu. Mene vittu. Painu helvettiin. Vitun dorka. Painu vittu, saatana. Sä oot kyllä yks kyrvän syyllä. Vitun mulkku. Haista vittu. Vitun mulkku. Vitun mulkku. No, ei jaksa kattoo sun naamaa. Sä kyllä voit hakkee muualtakin sun ostokset, jos ei tämä palvelu kelepa. Eiku hetkinen, etpä voikka. Me vittuu.